Sukupuolen mukainen segregaatio tarkoittaa sukupuolten välistä eriytymistä ja epätasapainoa. Vaikka Suomi on yksi tasa-arvoisimmista maista maailmassa, koulutuksen ja sen kautta ammattialojen segregaatio on meillä jyrkkää. Nuorten valinnat ovat monisyisiä ja niihin vaikuttavat mielikuvat, jotka ovat syntyneet niin lähiympäristön signaaleista kuin myös yhteiskunnan rakenteista. Nämä mielikuvat voivat usein olla hyvinkin kapeita. Monimuotoinen työvoima luo yhteiskunnalle ja yrityksille innovaatioita, tuottavuutta ja sopeutumiskykyä jatkuvasti muuttuvassa työelämässä. Nuoret tarvitsevat tietoa sen lukuisista mahdollisuuksista löytääkseen oman polkunsa ja paikkansa yhteiskunnassa. Nuorten koulutuskiinnostusta ja monipuolista ammatinvalintaa on mahdollista tukea työelämävierailuilla sukupuolisensitiivisesti. Sinä, aikuinen, tue ja kannusta rohkeasti nuorta. Vinkkejä sukupuolisensitiiviseen ohjaukseen ja vuorovaikutukseen työelämävierailuilla löydät osoitteesta duuniskooppi.fi.